Nyt kaikkein uusin, nuo äskeiset työkalut on jo ollut viime syksystä asti jo tuotannossa, ja niitä osa on ihan jo ansiokkaasti käyttänytkin, ja nyt sitten uusimpana tuliteränä ominaisuutena meillä on tämmöinen toiminto, millä voidaan linkittää Google Forms-lomake tehtäväksi tai loppukokeeksi tänne Projects-kurssimoduulille. Ja tämä ominaisuus on kehitetty yhteistyössä Kainuun ammattiopiston kanssa, ja alkuperäinen suunnitelma oli, että sitä nyt tässä kevät olisi rauhassa testailtu ja haettu käyttökokemusta, mutta nyt tässä viime päivien muutosten takia niin päätettiin nopeuttaa tätä prosessia, ja nyt esitellään tämä teille. Ja jos sieltä nyt jotain ongelmia, bukeja vielä tässä ensimetreillä löytyy, niin nopeasti vain meille sitä tietoa. Osaisiko kauan porukka antaa kokemusta, onko ilmennyt tähän mennessä mitään semmoista korjaustarvetta? Onko teitä oli siellä useampi paikalla? Oletteko ehtineet kuinka paljon käyttämään tätä? No, Mikko täällä taas äänessä, niin mulla on ihan lyhkäinen kokemus. Mannisen Mattihan meillä oli tehnyt jo Googlen Formsilla valmiin paketin, ja se kuulosti kyllä toimivaa aivan loistavasti. Itse tuossa rupesin rakentelemaan semmoista lyhyttä. Eilettään kokeilin sitä, ja siinä on vielä vähän tuon Formsin lomakkeen kanssa opettelua itsellä, mutta lähinnä niissä pisteytyksissä ja muissa, että selkeä on se Formsi. Datat on liikkunut ja muuten ihan ongelma. Joo, datat tuntuu liikkuvan, se mitä testattiin sitä, ja onhan tämä loistava mahdollisuus mietittynä, että mitä on ollut sitten ne lomaketyökalut meillä aiemmin. Kyllä, hyvä. No, eli nyt kaikille, että huomioitte tämän, että tämä on nyt vielä tämmöisessä jonkunasteisessa testausvaiheessa vielä, mutta hyvä beta-versio vähintään. No niin, eli vähän toimintaideasta, mikä tässä on juju, kuinka tämä pelaa. Niin, opiskelija, joka käyttää tätä tehtävää, niin hänellä ei tarvitse olla Google-tiliä tunnusta. Hän kirjautuu normaalisti ihan tänne vain Projects-oppimisympäristöön, ja käynnistää sieltä sitten opettajan kurssimoduulin tehtäväksi tai loppukokeeksi linkittämän Google-lomakkeen. Ja se, mikä tässä niin kuin on varmasti maailmanlaajuisestikin ainutlaatuista, on se, että nämä henkilötiedot, tietoja tästä opiskelijasta ei välitä tänne Googlelle. Eli nimi, käyttäjän tunnus ja kaikki tämmöiset tiedot pysyy täällä Projects-oppimisympäristön takana. Ja tässä käynnistysvaiheessa, sillä hetkellä kun opiskelija painaa sitä buttonia, eli käynnistysbuttonia, niin silloin luodaan tämmöinen kertakäyttöinen avain, joka kiertää sitten tai siirretään tänne Googlelle ja sieltä sitten takaisin siinä vaiheessa, kun lomakkeen tulos tallennetaan, niin tänne Projectsiin päin, ja tällä kertakäyttöisellä avaimella se tulos sitten kohdistetaan tähän oikeaan opiskelijaan. Ja tässä on tämmöinen koukku, että tämä Forms itsessään ei kykene lähettämään tulosta oppimisympäristölle, mutta se kykenee lähettämään tuloksen Googlen taulukkoon, eli tämmöiseen Exceliä vastaavaan sovellukseen. Ja taas tämä Excel tai tämä Google Sheets sitten lähettää sen tuloksen saman tien tänne meidän oppimisympäristöön. Eli tässä tarvitaan käytössä tämmöinen jaettu Google Drive-hakemisto, jonka me luodaan siinä vaiheessa, kun me saadaan teiltä toimeksianto, niin teille, eli me tarvitaan teiltä päin vähintään yksi Gmail-osoite, ja tästä ensimmäisestä Gmailista nyt tehdään sitten tämmöinen niin sanottu pääkäyttäjä tälle toiminnolle.
tämä pääkäyttäjä voi sitten myöhemmin lisätä kollegoitaan ilman meidän apuja tähän ominaisuuteen. Ja me tehdään valmiiksi tämmöinen Google Sheets, joka toimii tavallaan niin kuin tietokantana tässä välissä, ja tehdään tarvittavat tämmöiset niin kuin liitokset tämän Sheets, teidän koulun Google Sheetsin ja Prodiaksin välille. Eli tämä tehdään meidän toimesta. Ja sitten kun te luotte uusia lomakkeita, te luotte ne tänne jaettuun kansioon, Googlen palomuuriblokkaan, jos ne on jossain muualla, mutta te pystytte tekemään niitä tänne jaettuun kansioon ja sitten ohjaamaan sieltä teidän omasta lomakkeesta tulokset tänne valmiiksi alustettuun Sheetsiin, joka sitten lähettää ne automaattisesti tänne Prodiaksiin. Ja käyttöönotto tapahtuu sillä tavalla, tämä on maksuton ominaisuus, mutta tosiaan vaatii sen pääkäyttäjän Gmail-tunnuksen, jolle me voidaan noi kansiojaot ja taulu jakaa. Ja se tapahtuu niin, että lähetätte tänne meidän supportin Gmailiin oppimisympäristön nimen ja tunnuksen, ja nämä tiedot löytyy sieltä pääkäyttäjänä, kun menette ylläpitonäkymään, niin alhaalla punainen painike, oppimisympäristön ylläpito, niin sieltä löytyy nämä tiedot. Eli siellä on nimi ja sitten tämä tunnus. Ja sitten tietysti sisällöntuottajien Gmail-osoitteet, vähintään yksi kappale, voidaan tehdä saman tien niille, kaikille tiedossa oleville, mutta myöhemmin se pääkäyttäjä voi sen jaon tehdä myös itse, sillä ei ole väliä. Me ei ole nähty käytännön eroa sillä, että käytetäänkö tästä ilmaista Gmailia vai Pro-versiota, eli toiminnallisesti siinä ei ole eroa, mutta tietysti Googlen ansaintalogiikka on rahoittaa toimintaa mainosrahoitteisesti, niin varmasti niiden ilmaisversion käyttäjiä pyritään sitten Googlen keinoin profiloimaan kiinnostuksen kohteita ja muuta ja sitten tarjoamaan muissa palveluissa YouTubessa tai vastaavissa Google Haussa hänelle sitten osuvia mainoksia. Ja en pysty varmasti sanomaan, että olisiko se näillä Pro-versioilla pienempää vai ei, sitähän ei kukaan missään ole varmuudella kerrottu, mutta myös tuo Pro-versio, niin eihän se nyt mikään hinnankirous ole, ja sen verran mitä mä nyt olen sitä itse tutkinut, niin ainakin on eri palvelimella, eri URL-osoitteen takana, että jotain teknistä eroa niissä on. Ja mahdollisesti siinä Pro-versiossa on sekin etu, että käyttöehtoja tai periaatteita, lisenssiehtoja ei nyt kovin nopealla tempolla muuteta, mutta tuolla ilmaisellahan he tietysti halutessaan voi tehdä ilmoitusluonteisesti, että huomenna se lakkaa toimimasta. Että näissä tietysti maksullisessa versiossa vähän on pidempi aikajänne sitten aina kaikkiin muutoksiin ja tietoa saadaan vähän aikaisemmin. Me itse ollaan käytetty tätä Pro-versiota jo pitkään, mutta ei tämä ole mikään mainospuhe, vaan itse teette sitten valinnan siitä. No, toimitusaika, kun me tehdään se alustus, niin on yhdestä karkeasti 3 työpäivää, riippuen vähän sitten meidän muista projekteista ja tosiaan maksuton juttu. Ja nyt katsotaan käytännössä, miten se homma tapahtuu. Eli mulla on täällä toisessa ruudussa tämmöinen, mä tein tätä varten ihan ilmaisversion tästä Gmailista itselleni, että voin tätä demota. Ja nyt ajatuksena on, että tehtäisiin tuolle videolle. Mä eilen illalla katsoin sen videon, mikä Omnian autokillalta saatiin tähän nyt hyötykäyttöön, eli siitä raidetangon suojakumin vaihdosta. Ja tehdään siihen muutama kysymys. Ja tämä, miksi ylipäänsä kannattaa tehdä tämmöisiin oppimateriaali, jotka on itsessään aika passiivisia. Videohan on siinä mielessä ehkä näistä vaihtoehdoista kaikkein sillä passiivisin, että jos ajatellaan sitä, että
suomalaiset käyttää TV:n katsomiseen viimeisen tutkimuksen mukaan jotain pikkusen vajaa 3 tuntia vuorokaudessa aikaa. Ja tuota niin, jos ajatellaan niin päin, että jos kaikki suomalaiset käyttäisi 3 tuntia vuorokaudessa vaikka Trivial Pursuitin pelaamiseen, niin meidän yleissivistys olisi aivan valtava. Mutta tuota niin, videosta sama PDF tuommoista Flipbookissa, joka on myös hyvin passiivinen, ehkä pikkusen parempi, siinä edes joutuu klikkaamaan aina kun sivua vaihtaa, niin tuota, pikkusen tuota, käyttäjä joutuu edes jotain tekemään, ja sitten sama webinaarissa, enhän mä nytkään tiedä siitä, että kuinka moni teistä katsoo jotain YouTube-videota ja on kaiuttimet mykistettynä tänäkin aikana, mutta se, että kun me lisätään ja tehdään siihen tehtävä, niin me saadaan motivaatio seurata sitä videota tai webinaaria tai kaalata sitä Flipbookia. Ja se on aika helppo tehdä nyt sitten esimerkiksi tämän lomakkeen avulla niin, että kysytään semmoisia asioita muutamalla kysymyksellä, mitkä käytännössä sitten vähän niin kuin pakottaa käyttäjän keskittymään siihen videoon tai Flipbookiin tai webinaariin. No, kun tämä on nämä alustukset tehty, niin täällä Googlen, kun otatte Gmailin auki ja sitten täällä ylhäällä on nämä 9 pistettä, jossa on tämä menun auki, sieltä Drivein, se on mulle tuolla valmiiksi, niin täällä klikkaatte jaettu minun kanssani, niin sitten sinne siellä löytyy tämmöinen kansio, jossa kansion nimessä on sen teidän oppimisympäristön tunnus. Ja tämä kansion sisällä on 3 tiedostoa valmiina, eli siellä on tämmöinen tekstitiedosto, missä nimi on Content Source Key, sitten on tämä Datalink siitti ja sitten demo, millä me ollaan testattu, että se tiedonsiirto pelaa. Ja tätä demoa nyt voi sitten itsekin käyttää mallina, mutta lähdetään katsomaan sitä, että miten tämä tehdään ihan puhtaalta pöydältä. Eli klikkaan täältä uusi ja valitsen täältä Google Forms. Ja sitten se kysyy, että luodaanko tämmöinen ja jaetaan muille kansion käyttäjille, kyllä. Ja näin meillä on lomake, ja ennen kuin lähdetään tekemään vielä mitään kysymyksiä ja muita, niin katsotaan muutama asetusjutut. Eli tämä on tämmöinen ratassymboli oikeassa yläkulmassa. Ja yleiset välilehdellä, täältä, jos täällä on jotain valintoja, niin ne kannattaa ottaa pois. Eli me ei haluta kerätä sähköpostiosoitteita, eikä meillä niitä ole. Eli jos tämä täppä olisi päällä, niin silloin käyttäjillä pitäisi olla Gmailit itsellä käytettävissä. Sitten muut valinnat samalla tavalla otetaan tässä yleistä välineestä pois. Sitten se, että miten me halutaan se käyttäytyvän tämä lomake itsessään. Myös täältä voi ottaa kaikki valinnat pois. Eli itse asiassa Prodiax blokkaa sen, että sitä ei pysty lähettämään moneen kertaan. Eli tämä tavallaan on järjestelmänkin puolesta estetty, mutta ihan ettei käyttäjälle tule kiusausta yrittää sitä, niin otetaan tuokin valinta pois. Eli 2. ensimmäisestä välilehdestä kaikki täpit pois. Tänne voi laittaa vahvistusviestin, eli viesti, joka tulee käyttäjälle, kun se lomake on lähetetty. Oletuksena siellä on, että vastaus on tallennettu, mutta te voitte jotain muuta ohjetta sille käyttäjälle tarvittaessa tuohon kirjoittaa. Sitten viimeinen on vähän tämä suomennoshassu, tämä on kertauskysymykset. Eli määritellään tämä tämmöiseksi kertauskysymystyypiksi, eli tarkoittaa sitä, että se on arvioitu lomake. Ja sitten se, että tämä arvosana lasketaan heti lomakkeen lähetyksen yhteydessä. Ja nämä 3 viimeistä valintaa sitten sen oman käyttötarpeen mukaisesti. Eli halutaanko me näyttää sille käyttäjälle sen lähetyksen jälkeen, eli sen jälkeen, kun hän on täyttänyt sen lomakkeen ja klikannut send, niin siellä on mahdollisuus tällä Googlen omilla ominaisuuksilla näyttää se, että näytetäänkö hänelle nämä väärin vastattut kysymykset, oikeat vastaukset, pistearvot.
Ja tämä riippuu sitä käyttötarkoituksesta, mikä se on, että jos on tämmöistä harjoituskysymyksestä kysymys, niin nämä voi olla ihan perusteltuakin antaa olla tämä, mutta sitten taas jos on kysymys jostain loppukokeesta, niin silloin mä ottaisin nämä pois, ettei ne vastaukset vuoda sinne sitten kavereille eteenpäin, että se olisi sitten oikeudenmukainen kaikille. Mutta mä nyt annan tässä esimerkissä nämä olla tässä vaikka kaikkikin päällä. Näitä nyt kannattaa sitten itse kokeilla ja katsoa, kuinka se, minkälaisia ominaisuuksia sitten kulloinkin haluaa. Noin. Ja sitten vielä yksi asia, semmoinen, mistä mä itse tykkään, on se, että kun viette hiiden tänne oikeaan yläkulmaan kolme pallukkaa ylös päällekkäin, niin täällä on tämmöinen valinnat-toiminto, en muista enää mikä se tää oli englanniksi, mutta tässä suomenkielisessä, niin täällä pystyy laittamaan tämmöisiä esiasetuksia, jotka vähän helpottaa sitä omaa työtä, eli jos te käytätte tätä lomaketta nyt ensisijaisesti tämmöisten tehtävien tekemiseen, jotka on pisteytetty, niin täältä voi oletusarvoiksi laittaa nämä tapit päälle, eli tee kysymyksestä pakollinen, ja sitten annetaan joku kysymysten oletuspistemäärä. Ja mulle henkilökohtaisesti, täällä ei ole väliä, mitä nämä pisteet on. Projects aina skaalaa pisteet 0-100, mutta tänne on hyvä laittaa joku arvo, että tämä jää vahingossa nolliksi. Eli mä nyt paan sinne vaikka 100, eli yhden kysymyksen oletuspistearvo on nyt sitten 100. Ja tallennetaan. Eli nämä nyt tulee sitten jatkossa, aina kun me tehdään uusia kysymyksiä, niin automaattisesti siihen, mutta koska tuo ei ollut äsken valmiina mulla täällä, niin nyt tässä tehtävässä vielä oletuspistemääräksi näytetään 0, mutta sitten kun mä luon tähän uuden kysymyksen tähän samaan tehtäväsarjaan, niin sitten nuo oletukset tulee automaattisesti. No niin, me ei nyt katsottu tässä sitä videota, nämä kysymykset, mitä mä nyt olen tähän vähän luonnostellut, niin olisi ensimmäisenä voitaisiin kysyä sitä, että mikä osa irrotetaan raidetangon ulkopään nivelen jälkeen. Tämä oli jo semmoinen yksityiskohta siinä videossa, mitä katsomatta sitä videota, niin ei välttämättä tai ymmärtämättä sitä asiaa, niin ei täällä on näitä erilaisia vastausvaihtoehtoja, ja nämä kaikki vastausvaihdot ei sovellu automaattiseen arviointiin. Eli parhaiten tämmöiseen automaattiseen arviointiin, mitä me nyt tässä tavoitellaan, niin sopii tämmöinen monivalinta, tämä ensimmäinen, jossa on tämmöinen pyöreä pallukka. Tämä tarkoittaa tämmöistä radioputton tyyppiä, mistä vain yksi on valittavissa. Toi valintaruutu vastaava, mutta siinä voi tehdä useamman vastausvaihtoehdon valinta. Ja sitten on tämmöinen lista, selection list -tyyppinen, missä sitten pitkästä luettelosta valitaan vaihtoehtoja. Nämä niin kuin arviointeja tai mittaavuuden kannalta tämä avattava ja tämä radioputton monivalinta on molemmat samanarvoisia, mutta jos on vastausvaihtoehtoja hyvin paljon, vaikka joku kuvasta pitää valita joku osanumero, niin jos siinä on kymmeniä vaihtoehtoja, niin silloin sen saa vähän pienempään ja nätimpään tilaa ja sillä helposti käytettäväksi tuolla avattavalla listalla. Mutta jos vastausvaihtoehtoja on vain muutamia, niin silloin ehkä perusteltua on käyttää tuommoista radioputton tyyppistä vaihtoehtoa. No mähän tähän vaihtoehtoon, mulla on kolme vastausvaihtoehtoa mietittynä, niin annan olla tuon monivalinnan tuommoisen radioputton tyyppisen. Tietyin rajoituksiin tämä lyhyt vastauskenttä soveltuu myös, eli jos esimerkiksi vastaus on numeerinen, niin silloin tuo lyhyt vastaus, eli tämmöinen tekstikenttä soveltuu myös, ja sen pystyy pisteyttämään, ja sinne pystyy antamaan ehdot, että on yhtä kuin tai on jollain arvovälillä, niin mistä sitten saa pisteet. Mutta lähinnä nämä kolme on nyt semmoisia niin kuin kaikkein helpoimmin tehtäviä ja käyttäjän kannalta selkeitä. No niin, nyt sitten vaihtoehtoja. Ensimmäiseksi mä ehdotan tuohon, että suojakumin klemmari. Annaan lisää. Ukkomutteri. Tai raidetangon sisäpään nivellä.
Näillä mennään tässä nyt ensimmäisessä. Sitten täällä on tämä toiminto oikeat vastaukset. Tämä pakollisuus on tämä jo valmiina. Tämä kannattaa nyt katsoa sitten siinä, että tällä me pakotetaan käyttäjä tämä vastaamaan. Se. Ja sitten oikeat vastaukset. Kun meillä ei ollut se oletusarvo 100 siellä valmiina, niin nyt tämä näyttää vielä 0, mutta mä paan tänne manuaalisesti 100. Ja sitten siinä videossa toi lukkomutteri irrotettiin tuon ulkopään nivelen jälkeen seuraavana, ja valmis. Näin ensimmäinen tehtävä on tehty. Sitten lähdetään tekemään lisää, täällä plusmerkillä seuraava. Näitä järjestystä voi tässä sitten ihan raahaamalla vaihtaa, mutta mä nyt menen tässä järjestyksessä. Ja seuraavaksi voitaisiin kysyä, että mikä seuraavista osista annetaan paikalle yhdessä. Uin. Ja nyt mä haluan lisätä tähän kuvan. Eli mä otin kuvaruutukaappauksen sitä videosta. Tänne voi viedä kuvaa nyt joko omalta koneelta, kovalevyltä, tai sitten jos te olette räpsinyt kännykällä kuvia ja kännykkä on synkattu Google-kuviin, niin siihen pääsee suoraan tuolta, tai jos te haluatte linkata jonkun jossain muualla olevan kuvan, sekin löytyy siinä. No jos tämä olisi joku mobiililaite, niin voisi vaikka räpätä ihan siinä reaaliajassa kuvan. Mutta mä vein sen kuvan, minkä mä olen jo valmiiksi tähän ottanut sitä videosta, niin tänne omaan Google Driveen. Siellä on kuvia. Ja mä nappasin tollaisen kuvaruutukaappauksen siitä videosta. Noin. Tässä itsessään on tässä lomaketyökalussa jonkunasteinen kuvankäsittelyohjelma, että jos tänne nyt vie liian ison kuvan, niin se pakkaa sen automaattisesti pienemmäksi. Eli tämä oletuslomakkeen leveys oli jotain 800-900 pikseliä, niin se pakkaa sen kuvan automaattisesti tämän kokoiseksi. Mutta jos hyvän laadun haluaa, niin taas olisi parempi tehdä tämä sama homma valmiiksi jollain kuvankäsittelyohjelmalla ja optimoida se pakkaus ja värit ja muut sitten siellä ja tuoda oikeasti oikean kokoinen kuva tähän. Minä en sitä tehnyt, mä otin suoraan siitä fullscreen-videosta vain kuvaruutukaappaukseen ja sitten leikkasin tuommoisen palan ja siisin sen tänne. Ja nyt tämän pakkauksen teki tämä lomaketyökalu. No tätä voi tässä sitten vielä pienentää, suurentaa ja tarpeen mukaisesti. Pään sen tuohon maksimikokoon ja sitten annetaan tätä taas vaihtoehtoja. Aika se oli tuolta eri järjestyksessä. Projekumin sisin. Tähän vastausvaihtoehtojen yhteyteen voi myös lisätä kuvia, eli tämä on semmoinenkin mahdollisuus, mutta mä menen näillä. Mutta nyt tämä on tämmöinen, missä vaihtoehtoja on useampia, eli nyt tämä tyyppi, mä haluankin sen tämmöiseksi valintaruuduksi. Eli nyt on useampi vastausvaihtoehto oikein. Ja nyt taas samalla tavalla täältä oikeat vastaukset. Ja tässä tapauksessa ne oikeat oli nyt tämä sisinklemmari ja suojakumi. Ja nyt kun tässä on tämmöinen tilanne, että tämä vaativuudeltaan ehkä nyt sitten on tuohon edelliseen kysymykseen pikkusen vaikeampi, koska tässä on nyt tämmöinen kombinaation mahdollisuus, niin mä voin halutessaan painottaa tätä kysymystä kokonaistulokseen eri tavalla. Eli jos mulla perustilassa nyt on oletus per kysymys 100 pistettä,
niin mä voin tämän nostaa vaikka 150 tai 200 tai mitä vaan. Näin mä voin pystyn sitten painottamaan tämän kysymyksen arvoa siinä kokonaistuloksessa. Ja näillä mennään. Sitten vielä yksi tuolta plus-symbolista. Ja nyt mä sekosin. Tämä kuva oli vasta seuraava, anteeksi. Otetaan tämä pois. No, tuolta se olisi. Joo. Se oli vasta tähän seuraavaan tämä kuva. Mun käsikirjoitus ei pysy. Eli seuraava, viimeinen kysymys olisi, mikä punaisen nollen osoittama komponentti on. Ja sitten sinne otetaan tuo äskeinen kuva. Noin. Tämä me nyt ihan tehdään vaihtoehtona tämmöinen avattava lista. Eli tässä voisi sitten olla osaluettelo hyvinkin pitkä. Isolla alkukirjaimella. Kukkomoottori, liukuholkki. Jotenkin tuommoista. Ja tämä on nyt luonteeltaan tämmöinen avattava selektiolisti. Ja pisteet taas 100, eiköhän me sillä mennä. Ja sieltä sitten oikea vaihtoehto oli toi lukkomutteri ja valmis. Noin. Ja se oli siinä. Eikö me tuonkin jo pisteyttänyt? Nämä voi katsoa, että onko kaikki jo valmiina. Joo, näinhän tämä meni. Selvä. Ja nyt me voidaan katsoa, että miltä tämä näyttäisi tässä vaiheessa. Eli tämä on tämmöinen silmäsymboli. Niin voidaan katsoa, miltä tämä tässä vaiheessa näyttää. Eli nyt tämä lomake olisi tämän näköinen. Eli siellä on yksi radiobutton tyyppinen kysymys. Sitten on tämmöinen checkbox-tyyppinen kysymys. Ja sitten on tämmöisellä valintalistalla ja kuvan yhdistelmällä toteutettu kysymys. Tämä näyttää lupaavalta muuten, mutta joku nimihän tällä olisi hyvä keksiä. Eli täydentää tänne vielä nimi. Se tietysti kannattaa käyttää jotakin semmoista nimeämislogiikkaa, että siitä drive-kansiosta ei tule kovin sekava. Noin. No sen verran tähän drive-kansion sekavuudesta vielä että nämä lomakkeet pitää olla tässä jaetussa kansiossa, mutta te voitte halutessanne tehdä tänne alikansioita. Eli ne ei tarvitse olla kaikki tässä juuressa, eli kun näitä tänne tulee kymmeniä, satojakin, niin se voi olla helpommin hallittavissa, kun teette vaikka aihealueittain tai jonkun muun logiikan mukaisesti sitten alikansioita. Mutta tämä siitti pitää olla täällä juuressa. No niin, nyt tämä alkaisi olemaan testausta tai asentamista vaille, eli nyt tämä lomake itsessään alkaa olemaan valmis, niin seuraava homma on se, että nyt linkitetään tämä lomake siihen Google Sheetiin. Ja se tapahtuu niin, että klikataan tätä vastaukset välilehteä, ja täällä on tämmöinen Sheetin laskentataulukon ikoni, napataan sitä, ja se ehdottaa sitä, että luotaisiin tälle lomakkeelle nyt samalla nimellä oma laskentataulukko. Mutta me ei haluta sitä tehdä, vaan me halutaan se nimenomaan siihen olemassa olevaan taulukkoon. Eli valitaan tuo, ja sen jälkeen täältä valitse. Ja se osaa, jos te ehdottaakin täällä, se näyttää, mitä siittejä teillä on, ja että mulla on täällä tilintä, ei ole edes muita kuin tuo yksi ainut. Klikkaan sen, ja valmis.
Eli nyt tuon lomakkeen vastaukset menee tänne tähän olemassa olevaan siittiin. Ja käytännössä se tekee tänne automaattisesti aina lomakekohtaisen välilehden, eli se loi nyt tänne 7. välilehden tälle lomakkeelle. Ja tästä datasta sinänsä, mitä tähän nyt alkaa kertymään, niin teille ei niin kuin opettajana oikeastaan muuta hyötyä ole, koska täällä nyt ei ole sitä opiskelijan tietoa ja muuta kuin se, että tietysti tästä voi keskimäärin seurata sitä, ainakin siinä alkuvaiheessa, että kuinka nämä kysymykset toimii, että mitkä on ne, joihin vastataan väärin ja oikein niin kuin isossa massassa, jolloin sitten voi tarvittaessa vähän hienosäätää sitten pisteytystä tai muuten sanamuotoja, mitä on käytetty. Mutta muuten tälle ei sinänsä ole niin kuin arvostelun kannalta ja muuten mitään hyötyarvoa. Noin. No niin, nyt tämä linkitys on tehty. Ja nyt lähdetään sitten asentamaan tätä sinne Prodiax-kurssijaksoksi joko tehtäväksi tai loppukokeeksi. No tähän me jätettiin ne asetuksissa niin, että tässä on niitä, se näyttää oikeat ja väärät vastaukset, tämä nyt on luonteeltaan enemmän tehtävätyyppinen. Ja mitä me tarvitaan siihen, niin me tarvitaan tässä editointivaiheessa näkymässä täältä URL-osoitteesta tämän lomakkeen ID. Se löytyy tästä URL-polusta tämmöisen kahden viimeisen kenoviivan välistä. Noita kenoviivoja ei saa kopioida mukaan, vaan pelkästään tämä numerokirjainpötkylä. Kopioidaan se. Sitten mennään sinne Prodiaxin puolelle. Ja mennään ylläpito. Lisään mokkaan moduuleja ja toi Tompan luoma moduuli tuosta noin. Ja nyt lisätään sinne joko tehtävä tai loppukoe. Tämä prosessi itsessään on ihan identtinen, mutta tehtävän toimintaperiaate on se, että käyttäjä pystyy tai opiskelija pystyy tekemään sen niin monta kertaa kuin se haluaa. Tuon loppukoe taas toimii niin, että jos tässä kurssimoduulissa on tehtäviä, niin tuo loppukoe on aktiivinen vain silloin, kun kaikki tehtävät on vähintään keltaisella. Mä selitän kohta, mitä se tarkoittaa, mutta tätä tuloksen värikoodia. Ja tuo loppukokeen pystyy oletusarvoisesti tekemään vain yhden kerran. Ja jos siitä sen saa hyväksytyksi, eli vähintään keltaiselle, niin siinä vaiheessa sitten siitä pystyy tulostamaan semmoisen PDF-yhteenvedon, joka on vähän niin kuin todistusta tai jotain muuta vastaavaa. Ja jos se menee hylätyksi, niin silloin käyttäjä pystyy automatiikan puolesta uusimaan sen kuukauden päästä uudelleen. Te opettajana voitte sallia sen uusimisen aikaisemminkin, mutta silloin teidän pitää poistaa se hylätty suoritus sieltä opiskelijan suoritusrekisterin kautta, jolloin se taas vapautuu uudelleen samoilla ehdoilla, eli myös silloin pitää sitten tehtävät olla pois, eli jos te haluatte panna vähän vaatimustasoa korkeammalle, niin poistatte myös tehtävien tulokset ja sanotte, että kokeilpa uudelleen, niin hän joutuu sitten tekemään myös tehtävät ensiksi, ennen kuin pääsee uudelleen loppukokeeseen, mutta tämä sitten on opettajan päätös, kuinka haluaa sitä käyttää. Ja näitä tehtäviä ja loppukokeitahan pystyy sitten vielä päivämäärälläkin ajastamaan ja itse asiassa loppukoettavia kellon ajallakin, että koska sen aktivoi, että jos haluaa sitä niin kuin valvotun, mutta näissä olosuhteissa on mennyt, ei mitään valvottuja kokeita pysty toteuttamaan, kun ei pysty kokoontumaan yhdessä, mutta tämmöiset on ne säätömahdollisuus. No, mä teen tämän tehtävän ja nyt täällä on tämä tyyppi Google Forms. Mä oon nyt täällä opettajaoikeuksia, niin mulla näkyy harmaana tämä datalinkki. Eli jos koululla tai organisaatiolla tämä datalinkki käytettävissä, niin sitten tämä pitäisi tehdä pääkäyttäjänä ja sitten asentaa se joku peli tai joku muu vastaava, mikä sitten tuottaa tulosta, niin voidaan sitten asentaa sen datalinkin avulla tänne Prodiaxiin. Mutta otetaan tämä Google-lomake. Ja taas järjestysnumero. Nämä järjestysnumerot on nyt omansa, eli nyt tehtäväotsikon alla on riippumattomat järjestysnumerot, ja taas voidaan ottaa ykkösestä. Ja tämä oli nyt sitten
hammastangon suojakumin vaihto. Täällä on nämä oletusarvot, kuinka nämä tehtävät pisteytetään. Se ehdottaa keltaiselle 60% ja sitten vihreälle 80%. Ja tämä on nyt se teidän päätös, minkälaiset vaatimukset te haluatte sinne laittaa. Noita se ehdottaa automaattisesti. Ja nyt kun on kysymys tehtävästä, niin silloin te voitte myös päättää sen, että näytetäänkö tämä kysymys lomake siellä suoritusrekisterissä vai ei. Eli tuleeko sinne sellainen se sininen i-painike, jolla sitten käyttäjä näkee sen, että omat vastauksensa. Eli joko haluat näytätte tai ette, se on teidän päätös. Mä pannut sen tuohon päälle. Ja tuo äsken kopioitu sen lomakkeen tunnus, niin se on tämä sisällön ID. Ja mä liitän sen tähän nyt. Ja sitten sisällön lähde. Se tarkoittaa sitä, Googlen taulukkoa, siittiä. Ja toi koodi te löydätte sieltä Drivesta. Eli siellä on tämä Content Source Key. Tämä on teidän kaikille lomakkeille sama. Eli te voitte tämän tästä kopioida. Tai sitten kopioitte jo aikaisemmin tehdystä jaksosta. Eli tämä ei muutu, ainoastaan se lomakekohtainen ID muuttuu. Viedään tämä lähteeksi. Eli tänne tarvitaan kaksi tämmöistä merkkijonoa, millä sitten tämä asennus tavallaan tehdään. Ja sitten tallennetaan. Noin. No, se on mahdollista nyt heti jo kokeilla tässä, lähteekö se ylipäänsä käyntiin. Eli nyt tämä lomakkeen käynnistys on tehty tällä kaksivaiheisesti, eli tässä tämä joudutaan avaamaan uuteen ikkunaan aina, niin sen takia tässä käyttäjää muistuttaa siinä, että tämä lomake käynnistetään uudessa välilehdessä, ja kun olet päättänyt tai täyttänyt lomakkeen, niin sulje se välilehti ja palaa sitten tuohon moduulin päänäkymään. Ja nyt me käynnistetään tämä uusi välilehti siitä. Noin. Jos kaikki meni hyvin, niin lomake on käynnissä. Mutta yksi meidän täytyy vielä sitten varmistua siitä, että onhan se nyt myös sitten se tuloksen asentuminen oikein, niin silloin meidän pitää lisätä itsemme nyt vähintään osallistujaksi tälle moduulille. Eli mennään vielä takaisin. Otetaan täältä ylläpito. Eli nyt tässä vaiheessa viimeistään tämä pitää laittaa julkiseksi, vähintään tämmöiseksi keltaiseksi julkiseksi, että me pystytään itse testaamaan, että toimiiko tämä nyt oikein vai ei. Ja se oli Tomppa laittaa jo valmiiksi tuonne tämän julkaisun, eli sen puolesta homma ok. Otetaan ylläpito, kuitataan vastuusopimukset ja sitten lisätään tai muokataan moduulin osallistujia. Ja nyt se pitäisi sitten näkyä täällä, kun se on julkaistu. Ja se oli siellä yleistä osassa tuolla. Ja oletusarvona lisenssin pituus on se 365 tässä tapauksessa, osalla kouluilla, perustutkintoa valmentavilla kouluilla se on vähän pidempi. Sitten lisenssiä näille omille tuotteille on varastossa aina äärettömästi. Mutta tämä lisenssipituudella voidaan niin kuin helpottaa sitä opettajan työtä, että kun opettaja lähtee lisäämään käyttäjiä, ottaa täältä työryhmän, niin nyt sen lisenssipituuden mukaan määräytyy tämä päättymispäivä, oletusarvo, eli vuosi tästä eteenpäin. Eli tällä jos se on sen luonteinen se teidän kurssimoduuli, niin sitten pienentämällä, että sitä käydään vaikka kuukausi, niin silloin tällä arvolla te helpotatte sitten tätä hallintaa. Mä lisään sen meille molemmille, eli mulle ja Tompalle. Ja tässä olisi nyt mahdollisuus sitten vielä viivästyttää sitä tehtävien alkuaikaa. Eli jos tämä on tyhjä, tämä tehtävät alkaa kenttä, niin silloin se on automaattisesti käytettävissä myös tehtävä. Jos kyse olisi jostain webinaari, tai tämähän nyt sisältikin tämä meidän moduuli webinaarin, niin jos sitä webinaarista on tehty kysymyssarja, niin silloinhan se kannattaisi
avata se kysymyssarja vasta sen webinaarin jälkeen. Mutta mä nyt tein tämän kysymyssetin, mitä nyt tässä testataan, niin tälle sille videolle, niin sitten mä en tätä valintaa tässä nyt käytä. Ja tallennetaan, me päästiin siihen mukaan, ja nyt meidän pitäisi olla näkyvissä, eli mennään ihan alkuun. Ja nyt tässä näkyy tämä käynnistin tälle Tompan tekemälle moduulille. Ja nyt täällä näkyy tämä hammastangon suojakumin vaihto, ja katsotaan kuinka meille käy. Eli käynnistetään se ja vastaillaan. Olisiko se ollut noin? Sitten lähetetään noin. Sellainen tässä pitää huomioida, että tämä lomake ei osaa scrollata itseään automaattisesti tuon lähetyksen jälkeen alkuun. Eli nyt pitää sitten itse tajuta se, että tämä pitää... tavallaan tämä Googlen seuraavat stepit näkyy täällä seuraavalla tai tämä sivun yläosassa. Ja tästä nyt, koska me sallittiin se vastausten tarkastelu, niin käyttäjä heti pääsee niihin palautteisiin tästä kiinni. Eli se näyttää saman tien sitten, että menikö oikein ja tällä kertaa kaikki osu kohdalleen, niin kuin pitikin. Pisteenlaskenta näyttäisi ainakin tässä oikealla saadaan 350-350, eli sen puolesta kaikki meni niin kuin on suunniteltu. Ja siellä on sitten kysymystasolla mahdollisuus myös antaa palautetta sen perusteella, oliko tämä vastaus oikein tai väärin, eli jos sitä olisi käytetty, niin sitten se teksti, mitä te olisitte kirjoittanut tehtäväkohtaisesti, niin näkyisi tässä alla. Noin. No niin, ja nyt siinä ohjeessa oli, että sen jälkeen kun on tämän lomakkeen lähettänyt, niin saa sulkea tämän ikkunan. Lisää sieltä tässä avautui kaksi ikkunaa, kun tämä tarkastelu avautuu myös omaan ikkunaan. Eli mä suljen nämä molemmat, ja nyt palaan tuohon kurssimoduulin päänäkymään. Ja jos kaikki meni hyvin, niin täällä päivitty tulos, eli nyt asennus on oikein. Tulos näkyy, ja sitten me voidaan vielä suoritusrekisteristä katsoa, että toimiko tämä linkki niin halutusti. Eli tässä näkyy tuo mun viimeinen suorituskerta, ja täällä, nyt kun mulla oli se täppi siellä valinnassa, jaksokohtaisissa valinnoissa, että näytä käyttäjälle vastaukset, niin tämä painike tulee sillä täpillä näkyviin, ja päästään sitten tähän yhteenvetoon tästä vastauksesta. Eli täällä nyt näkyy sitten tämä lomakkeelle annetut pisteet ja miten se on skaalattu tänne Prodiax-formaattiin, eli 0-100, ja sitten mitä vastauksia tämä käyttäjä on antanut. Ja nyt tämä meni nappiin heti eka yrittämällä tällä kertaa. Mutta jos jotain meni pieleen, niin ei muuta kuin sitten ensiksi tarkastatte sen, että tallentuuko se data, mä oon väärässä Gmailissa tuolta, eli tallentuuko se data tänne taulukkoon. Eli jos tämä puuttuu, niin silloin on jotain vikaa siinä lomakkeen ja siitin välisessä tiedonsiirrossa. Mutta jos tämä täällä näkyy, mutta tulos ei Prodiaxissa, niin silloin pitää lähteä etsimään syytä niistä sen lomakkeen avaimista. Eli niistä kahdesta numerokirjainpötkylästä, mitä laitettiin sinne jakson perustietoihin. No niin,